niin, Rädyn Noora on edessä ja jännittävä viikonloppu on edessä ja ihan kotidebyyttikin kaavaa päälle vielä, niin on varmaan kohtuullisen hyvillä fiiliksillä. Joo, ei taas vähän aikaa tullut äijän kanssa pelattua, niin ihan kiva päästä kotikaukoloon viimeinkin pelaamaan. Joo, se on tietyllä tapaa, vaikka nyt oot joukkueen mukana ollutkin jonkun verran ja noin, niin kuitenkin se oma fiiliksensä ja jännityksensä, että kuitenkin kotiyleisö ja kotikaukolo ja muu, niin siinä se oma paineensa onnistuu. Niin, eikä niitä paineet voi kukaan muu itselle laittaa kuin minä itse, mutta toivottavasti tulee paljon porukkaa halliin ja saadaan hyvä meininki sinne ja runkosarja päätökseen ja sitten on hyvä lähteä keskiviikon playereihin. Kyllä, tässäkin on vielä, kun on kaikki edelleen auki kun jokisen eväät playeriin tilanteen mukaan, niin on kyllä saa jännittää niin kuin kaukalon sisällä ja ulkopuolellakin vielä. Joo, mä en ole itse kyllä hirveästi seurannut muuta kuin, että playereissa ollaan ja kotietu ollaan saamassa. Mutta tietysti voittoon lähdetään hakemaan viikonlopusta 6 pistettä, niin se antaa aina itseluottamusta sitten keskiviikkoon, niin kuin sanoin. Kyllä. Ja kaiken kaikkiaan, kun ajattelee, että on sitten kuka hyvänsä, joka tulee vastaan playoffeissa, niin se on kuitenkin sitten mukavampi lähteä sitten, kun on hyvä pohja niin sanotusti. Niin, toisaalta jotkuhan sanoo, että joku tappio voisi aina opettaa, mutta kyllä se voittaminen on aina kiva ja voittaminen antaa sitten itseluottamusta. Eli meillä kun ei liikaa tässä reenejäkään nyt ollut, niin noin 2 peliä tuossa viikonloppuun, niin sitten hyvä paikka hioa sitä pelisysteemiä vielä, niin keskiviikko lähtee sitten peli kulkee. Kyllä, mutta ainakaan sitä kiinni, että ette itse pistäisi kaikkea peliä. Että kyllä kaikki harjoituksessakin taas, että kyllä se jääkiekko on kivaa niin sanotusti. Kyllä se on kivaa, että jos ei se olisi kivaa, niin ei tässä varmaan enää pelattaisi, että sen verran alkaa kuitenkin olla ikää. Ja kyllä se on aina pelivuoro kun on, niin se on kunnia ja voitto lähdetään hakemaan. Se oli mua aina kaarsta mikään muu enempää, kun kiekko menee selän taakse. Niin se ainakin kertoo se, että välittää vielä tästä lajista. Kyllä, ja sydämellähän sitä pelataan. Korvin välillä, mutta myöskin sydämellä hyvin vahvasti. Että. Sitähän se on, ja maalivahtipeli on melkein 80% mentaalista ja 20% sitten sitä teknistä. Ja...